Tervetuloa kanavalle. Keskustellaan tänään sitä, että mitäs oikein Putin on taas höpissy ja onkohan niissä mitään järkeä. En mä ole kuunnellut sen puhetta muuta kuin autossa hiukan ja noin poispäin ja siellä ei ole järjen hiventäkään taaskaan. Tervetuloa kanavalle Petteri Kallonen. Are you listening? Damn. Joo, kiitoksia, kiitoksia. Täällä ollaan taas. Ihmettelemässä ja katsomassa, että mitä se Esko höpisee vai mitä Putin on höpissy. Niin. Se on aina semmoinen yllätys, kun Putin päästää jotain suusta, mutta en tiedä, mitä nyt on tapahtunut, jotain uusimpia tietoja tullut tai jotain. Niin kuin, no sanotaan näin, että mä otan muuten tuon joulukukan tuolta pois taustalta, kun se punaisena tuolla hehkuu, niin otetaan se näin on liian, pannaan se tuonne alas, niin presidentti Sauli Niinistö on pitänyt viimeisen tasavallan presidenttinä puheensa, siinä hän ei paljon Putinin jutuista viitannut, mutta yksi juttu tärkeä, häneltä kysyi toimittaja, että kun tuleva presidentti Alex Stubb ei vastaisi puheluun, jos Putin tulisi puhelu, niin Niinistö sanoi vaan, että ei hän lähde niin kuin Alexander Stubbin puolesta sanomaan mitään, että mitä pitäisi tehdä, mutta jos oli, eikä Alex Stubbkaan sanonut muuta kuin sitä, että jos tulee onnittelupuhelu, niin hän ei vastaa, mutta Niinistö sanoi tänään sitä, että jos tulee puhelu, josta on hyötyä, eli ei siis sitä, että Putin vaan selittää jotain omiaan, vaan siitä on oikeasti hyötyä, niin silloin hän vastaisi. Mutta mistä sä tiedät, että mikä on puhelun aihe? Se tulee sieltä, siis ne selittää niin kuin, kun ne soittaa, niin nehän ei Putin soita jollekin Suomessa eikä päinvastoin, että Suomesta presidentti soittaa Putinille, vaan sille soittaa se kanslia. Ja kansliasta vastataan, ja sitten sanotaan, että mitkä on aiheet. Aha, okei, okay, no me emme nyt keskustele, koska aihe on se, että Venäjä ei ole sodassa, vaan käy erikoisoperaatio tai jotain muuta hullua vastaavaa. Niin olisi voinut ottaa tähänkin kiinni, niin siksi on ihan hyvä niin kuin sanoa, että mistä sä sen tiedät, että mikä on aihe, niin sit se on ihan hyvä, että sä otit sen niinku kiinni, sä selitit sen tilanteen, miten joo, se toimii. Joo. Tämähän ei ole mulle, siis tämä on mullakin osittain sitä arvailua, mutta näin mä uskon, että se menee. Eli ei ne suoraan pysty soittamaan toisilleen. Et jotkut päämiehet pystyy, mutta Putinin kanssa on varmaan ihan erilainen tilanne. Tai sanotaan nyt, että jos Alexander Stubb soittaisi tuossa ensi viikon maanantaina, niin tuonne Bidenille, niin ei se mene sillä tavalla, että hän itse soittaa juuri suoraan Bidenille ja Biden vastaa hänelle, vaan se menee monen koukaron kautta. Niin, aivan joo. Mutta sitten semmoinen, siis mä kommentoin lyhyesti, siis kuulin vaan pätkiä siitä, niin sä voit sanoa oman mielipiteestä tai mitä sä ajattelet, eli Putin selitti taas, että he ei ole aloittanut sotaa Ukrainassa, siinä suomennuksessa ei näkynyt, että puhuuko se erikoisoperaatiosta tai jotain muuta sellaista, vaan se natsifikaatio on edelleen menossa, eli natsien puhdistaminen sieltä, ja sehän on täydellistä puppua kaiken kaikkiaan, että jos joku tuohon kanavalle tulee, niin tulkaa vaan kommentoimaan, että olenko minä mukaan väärässä. Oikeasti siellä ei ole natseja, ja se on ihan turhaa puhetta. Ja sitten sitä, että jos joku tekee elännessä jotakin, niin noteraa heti. Ja sitten vielä yhtenä oli se, että kun Ruotsi ja Suomi liittyi, niin tämä oli aggressio Venäjää kohtaan, ja heidän on pistettävä rajalle tavaraa ja niin edelleen, ainoa vaan, että heillä ei sitä ole, ja siellä ei ollut mitään aggressioa Suomelta, koska NATO ei ole hyökkäysvaltio, Venäjä on hyökkäysvaltio, Neuvostoliitto on hyökkäysvaltio, tai oli, ja tuleva Neuvostoliitto on hyökkäysvaltio, ja sitten toisekseen, niin
Tämä on Putinin uhkauksia. Ja sitten se sanoo vielä semmoisen, että jos Ranska lähettää joukkoja Ukrainaan, niin me vastaamme ydinaseilla, niin kuin se on sanonut aina ja joka kerta. Mutta Trumpissa on hieno juttu se, että hän on itse asiassa sanonut suoraan haastattelussa, että häntä ei niin kuin pelota tai kiinnosta se, kun Putin käyttää ydinase-sanaa, koska niin kuin, siinä on pitkä haastattelu Trumpista, kun sitten kysyttiin Putin Trump, niin että mitä mieltä mistäkin, niin Trump mun mielestä vastasi niihin aika hyvin, että niin kuin, et häntä ei niin kuin kiinnosta pätkääkään, mitä se Venäjä ukkeli siellä pieni mies huutaa. Ei se mitään uskalla tehdä, jos se painaa nappulaa, niin meillä on isommat nappulat. Kyllä, just joo. Kuulitko sä sitä, mitä jossain viikkoa, puolitoista, kaksi sitten suunnilleen, niin mitä Putin sanoi, että kumman hän toivoo tulevan presidentiksi? En ole tiedä, ihan veikkaukselta heittäisin varmaan, että hän haluaisi, että Biden jää, yllätys, yllätys. Joo, kyllä, yllätys, yllätys, näin on. Koska tässä on myöskin se, että Trump on julkisesti sanonut, että niin kuin, mitä mieltä hän on Putinista niin kuin tänä päivänä. Joo, joo, ja sitten Biden ei pysty suoraan sanomaan, paitsi hetkinen, hei, onhan Biden sanonut nyt, nyt hän sanoi esimerkiksi, että kun Navalny, Putin murhautti Navalnyin, Biden sanoi, että Putin ja hänen roistojoukkonsa tappoi Navalnyin selkeästi, ja sitten se on nimittänyt Putinia, niin mikähän se olikaan, äpäräksi tai jotain muuta ihmeellistä vastaavaa. Joo, se on, mut jos muut kysyttäisiin, että Biden vai Trump, mä sanon ehkä, siinä on kaksi niin taas huonoa, että jommastakummasta huonoa, että en mä, jo, Trumpi, mä sanon Trumpi. Okei, okay. Jos multa kysytään, että Biden vai Trump, niin mä sanon, että Nikki Haley. Niin, pienen. Se on siis se on se, joka on republikaanien tämä kakkosehdokas ainoa, joka on mukana vielä, mutta siis jos ei tänään huomenna tässä ennen viikonloppua, niin korkein oikeus siellä päätää sitä, että Trump ei saa osallistua tietyissä valtioissa, niin osavaltioissa vaaleihin, niin jos ei se sitä päätä, siellähän on Trumpin nimittämät tuomarit, että tuskin näin käy, niin silloin Trump jatkaa voittokulkua ja voittaa republikaanien tämän ehdokkuuden, sehän on kaikissa jo ollut. Siellä Biden voittaa omansa ja sitten ne on vastakkain ja siellä on kaksi dementikkoa. Trump on myöskin dementikko, hänhän puhuu puuta heinää välillä täysin, siis oikeasti hän ei muista asioita. Ja myöskään Biden ei muista, että siinä on kaksi vanhusta. Jotkut videot tuolla TikTokissa, kun Biden ei löydä lavalta pois. En tiedä, oletko nähnyt. En ole semmoista nähnyt, mutta Trump sanoi tuossa syys-loka-marraskuussa jossain vaiheessa, se ei muistanut, kuka hänellä oli niin kuin, hänen presidenttikaudellaan, tai häntä ennen oli presidenttinä ja näin edelleen, ja puhuu ihan täysin läpi ja päähänsä. Mutta se on se, että Trump liikkuu paremmin, tai siis niin kuin fyysisesti liikkuu paremmin, mutta Biden köpöttelee ja pitää kiinni. Joo, vähän niin kuin. Mutta tämmöistä. Joo, tämmöistä. Huomenna palataan asiaan, tai minä ainakin palaan asiaan tavalla tai toisella, eli tulee nämä virkaan astujaiset, että kattokaapa sitä, mitä sieltä on tulossa, ja kommentoikaa tännekin alle noita. Ja jos olette kauheasti eri mieltä, niin älkää nyt pistäkää kauheita tekstiä tai haukkumisia sinne, koska jos te rupeatte haukkumaan, niin mä poistan niitä viestejä sieltä. Se, että multa lähtee yksi tilaaja siitä syystä, että mä sanon, että olet väärässä, niin se ei mua haittaa yhtään, että saa lähteä ihan vapaasti, koska vielä on muutamia suomettuneita, jotka ei kertakaikkiaan. Niin, hei, tähän voisikin ottaa vielä loppuun sen, että moni ei ymmärrä sitä, että NATOon meneminen
oli Suomelle erittäin tärkeä juttu ja hyvä juttu. Pekka Toverilla oli tänään tuolla Helsingin Sanomissa niin hyvä artikkeli siitä, että mitenkä tämä kenraalikunta ja everstikunta on niin kuin ollut mieltä NATOon menosta ja sitä, että miksi Ukrainalle ei anneta aseita. Että kannattaa käydä vilkaisemassa se artikkeli sieltä ja hän sanoo hyvin, hyvin Bidenista ja Scholzista, Saksan Scholzista, että liittokanslerista siitä, että he on nynneröitä ja tyhmiä, kun ei lähetä aseita tuonne Ukrainaan. Se on. Kyllä, Tämmöistä, kyllä. tämmöistä näin. Taas mä sain sut vähän pyörälle päästäs vai? No, ei se mitään. Ei se haittaa, joo, sulla menee hyvin noissa näytelmissä ja muista, käykää kurkkaamassa noita näytelmäjuttuja tuossa ja menkää ihmeessä katsomaan Petterin näyttelemistä siellä isäosaa Espanjassa tyyliin ja kesällä tulee muutakin. Mutta hei, kiitoksia paljon ja kommentoikaa, pistäkää kanavaa tilaukseen ja palataan erilaisiin asioihin. Kiitos ja moi. Morjes.